Okei, okay, tämä uh, on Deep Purple Head. Tervetuloa siis vinyliviilistelyihin. Vinyliviilistelyihin taas. Uh, Klassikkolevy vuodelta 72. Mä mietin pitkään, että puhunko, että puhunko mä tästä mitään, koska tästä on tehty paljon dokumenttia. Ja, ja tavallaan tästä niin kuin levyn tarina, että siellä Montrössä, jossa tämä levy on äänitetty, niin siellä oli hieman epäonnea olen mukana ja oli siinä ja siinä, että saat, saatiinko mitään tehtyä. Okei, ja siis hieno kansi, mä oon ostanut milloinkaan varmaan 80-luvun alussa, kun on vinyyli. Katsotaan teksti, tekstiliitekin vielä erikseen, missä on laulun Syvällä purppuraisella musteella painettu. Uh, levy on siis äänitetty, julkaistu 72, uh, mutta äänitetty kuudennen päivän, eli itsenäisyyspäivän, Suomen itsenäisyyspäivän ja 21. päivän joulukuuta 71. Eli bändi on, on, jouluksi päässyt kotiin ja täällä sanotaan, että se on, this album was written and recorded. Eli ilmeisesti tässä on ollut työskentelytapana se, että biisit on saman tien tehty valmiiksi studiossa ja saman tien äänitetty. Eli ei ehkä ei etukäteen ole tehty piisää. en tiedä. Mutta tämän mukaan niin ne on syntynyt samalla. Ja yhdestä kappaleesta nyt tiedetäänkin tosi, tosi, varmasti, että se on, se on syntynyt tämän, tämän sessio Okei, käydään pikkusen, pikkusen läpi, mitä tämä pitää, pitää, sisällään. Ää, alkaa Highway Star, vähän hassua, on niin itsestään selviä nämä biisit, mutta puhutaan. Eli siis tämä uh, nopea tuplakitarat, hieno soolo, kaikkea tässä on klassikkoa. Joo. Siellä hei, tuota, se on, kannattaa myös kiinnittää huomioon. Nämä on siis semmoisia asioita, mitä Ritsi soittaa. Tässä bändihän soittaa ihan järjettömän hyvin. Ritchin soittaa, Ritsin soittaa on ikonista. Soundi on ikoninen. Se on, se on klassikko. Ja mä oon varmaan treenannut kaikki asiat täältä levyltä jossain vaiheessa. Tämä on semmoinen levy, josta pitäisi käydä niin kuin ehkä oikeastaan kitaran kanssa, kitaran kanssa läpi tehdä oma, oma sarjansa. Aivesta Star, hieno tuplakitarointi, ja siis sehän on legenda se solo. Solot, sekä niin kuin Lordi ja Tritsin solot. Uh, Hei, Maybe I'm Leo, uh, siinä on rytmikikkailua, ja se on bluesbiisi itse asiassa. Ja, ja tota, bluesbiisin ei tarvi olla sellainen tyttydyttydyttydytty, mielikuvitukseton, jos on jotain sinne päin fraaseja. Se voi olla melodisesti, taitavasti tehty. Siinä voi olla rytmikikkailua, riffittelyä, niin kuin tässä kappaleessa. Sooloit, ne voi olla melodisia. Eli tässä on niinku hienot, tosi melodiset soolot. Sekä kärit Lordilla. Lordilla siis sähköpiano soolo. Ja, ja, ja kaikki kikkaa. Niin se riffi. Se on vähän jippo kun kuuntelee, miten se on sovitettu bändillä. Ei bluesipiisin tarvi olla niin kuin, niin sanoin, se ei tarvi olla sitä tyttödyttyä. Joo, Stevie Ray, kyllä joo, hyvä kitaristi, mutta niin kun, suuri osa niistä biiseistä niin kun, ihan täyttä kuraa, ihan suoraan sanottuna. Uh, öö, Maybe I'm Leo, joku yhtymäkohta, mulla tuli semmoinen assosiaatio sielunveljiin. Jollain tavalla, tavalla, tavalla soittaa tai tehdä jotain. Nimenomaan siellä Lamurha-levy, jota ollaan käsitelty tässä aiemmin. Hieno plusbiisi, melodista molli plussia. Sitten tuota, tulee Pictures as Home, tämmöinen nopea triolibiisi, jossa on 60-luvun melodista pop-henkeä tosi paljon. Hienot soolot. Tässä on bassosoolo, onneksi se on lyhyt. Mutta sitten tuota, on se jälleen tuota, paljon tilaa. Hieno loppu, se ennakoi niitä asioita, mitä Ritsi sitten myöhemmin teki Rainbowssa. Semmoisia niinku, pitkiä, pitkiä niin jonnekin ulkoavaruuteen seikkailevia sooleja. Uh, ykköspuolen päättää Never Before, joka on aika funky. Fankahtava, mutta kuitenkin se on biisi 60-luvun tyyliin. Tää 60-luvun tyyli, mitenköhän mä kuvaisin sitä? Se tulee erityisesti esiin siinä niin puolitempo-osassa. Puolitempo Hei, uh, uh, Ritsin soundit, näitä on varmaan käsitelty. Varmaan niin kuin, tuhansilla foorumeilla on etsitty, että mikä pitää olla oikea elementti. Voksivaavistimen. Täällä on muuten kuvaa kuva, jossa tuota Lord istuu Voxin vahvistimen päällä. Eli sitä on todennäköisesti käytetty tässä, ja niin kuin onkin. Ää, jos Richie Blackwaresta paljon sanotaan, se soittaa niin kuin Stratoa joko pelkästään niin tallamikillä tai kaulamikillä. Mutta tällä levyllä on tosi paljon kuultavissa variaatioita tässä. Esimerkiksi nimittäin, eh nimittäin, Never Before on solo menee sillä ihan tällä ja keskipikin väliasennolla. Joo, siinä on tuottaa, siis tietenkin kolmiasentoista kytkintä käytetty, mutta sen saa, se, on voinut tasapainottaa siihen, siihen väliin, jolla ollaan saatu sen niin kuin rinnankytkentä, rinnankytkentä esiin. Ö, sitä mä en, en niin kuin tiedä, että miksi Ritsi myöhemmin päätyi siihen, siihen, että hän ei käytä esimerkiksi keskimikkiä ollenkaan, vaan käyttää pelkästään mikkiä ja tallamikkiä. Mikä siinä on syytä? Ehkä hän halusi niin kuin karsia vaihtoehdot minimiin. Okei, toisen piisin aloittaa tämmönen kappale kuin Smoke on the Water. Kertoo tästä levyn prosessista, niistä asioista, jota siellä tapahtuu, hotelle ja palo ja näin poispäin. Tämä on piisinä levyn heikoillenkin. Se on, se on jotenkin jäänyt, jäänyt keskelle. Joo, totta kai siis riffi on nerokas, hieno soolo, mutta sävelyksellisesti tota, sävellyksellisesti mun mielestä jäänyt, pikkusen niin puolitiehen. siinä ei oikeastaan säkeistöllä ja sillä riffillä ei ole paljonkaan yhteistä. Et, jos, jos olisi haluttu niin karsia ja niin tiivistää materiaalia, niin se laulumelodia olisi tehty sen riffin päälle. Ja sitten tuota, joku iskevä kertosää, jos oltaisiin haluttu tuota poppia. Hei, uh, Ritsi vetää sen riffin Straton keskimikillä. Kyllä. Hieno solo, klassikko solo. Se on koottu kuitenkin, se on, se on koottu useista otoista. Siinä editit huomaa, kun kuuntelee, kuuntelee tarkkaan. Siinä on 16 osa juttuja, jos yhtäkkiä niin kuin toi mikki, mikki valinta vaihtuu. Fadein päättyy, siellä on hieno rumpufilli. Nerokas riffi, en tiedä, tuota, tiesivätkö, osasko he odottaa, od odottaa siinä levytystilanteessa, että siitä tulee klassikko. Okei, hei, sitten tulee tuota, uh, uh, Leisi. Uh, dramaattinen urkuintro, myöhemmin koko intron. Introsta ei välttämättä tiedä, millainen biisi on, on tulossa. Ää, jälleen kerran blues-biisi, mutta niin hyvin tehty blues-biisi. Tässä taas Ritsi käyttää esimerkiksi Stratossa niiden väliasentoja. Hyvin monipuolista soundia löytyy. Ja ää, tässä huomaa sen liittymäkohdan tavallaan 60-luvun Kurkujat hommaa Roger Glover soittaa ehkä pikkusen heviisti, mutta Ritsi on sanonut, että kyllähän on kuunnellut Wes Montgomeryä. Ja, ja, ja. tavallaan se linkki, linkki siihen Jatsinpaan puoleen tulee tästä tämän kappaleen kautta. Hieno kappale. Space Truckin päättää Levin. Ja se riffi tulee siis bassolla ja uruilla. Ja laulu ja sitten ritsin kitara alkaa yhtä aikaa. Ja se on, se on uskomaton, uskomaton teho. Se on, se on, se on raaka. Tää, tää, tää. se komppi. Vähän tämmönen, ehkä tämmönen Motown Soul, mutta niinku todella, Tis, niin kuin yleisesti tämä ura on muuttaa, mutta niin todella äh, vähän raskaammalla otteella soitettuna. Viimeisessä kestissä on toi, niin kuin, tosi hieno toi äh, Ritsin 16 osa -komppi. Se on raakaa, se on raakaa kitaran Okei, okay, äh, tämä on sen, sen arvoinen levy, mä käyn joskus läpi nämä kitarajutut. Onko se, onko se, kesä 2019, jos mä teen näitä sappajuttuja ensi kesänä? Mutta tota, hienoa soittoa. Ritsi on aivan uskomattomassa vedossa ollut tossa. Ritsihän tulee nyt tuota Rainbow. Rainbow tulee tässä pari viikon sisään Suomeen. Mä en saanut lippua, mutta tota, en mä tiedä. En mä halua toisaalta mennä enää niin kuin teeskentelemäänkään, että tuota. meininki olisi sama. Kun ei, se, ei se suoraan sanottuna enää, enää se soitto niin tiukkaa ole, mitä se, se on ollut. Sen perusteella, mitä mä oon katsonut tuota YouTube-videoita. Toivottavasti on väärässä. Mutta... Hei, tää tällä kertaa virile Homma jatkuu. Pysy kanavalla. Morjens.